Tehdään makutesti. Singhan Yuzu Lemon Soda. Eli tämän näköistä tuotteesta. Yuzu Lemon Soda. Eli Yuzu on, jos en nyt muista väärin, niin se on toi. Että se Yuzu on Itä-Aasiasta peräisin oleva sitrushedelmä. Jep, eli se on toi sitrushedelmä. Tähän on pantu C-vitamiinia, mikä näkyy tuossa. Ja sokerit on vaihtoehto. Sitruuna tuoksuu. Ento sitruunan tuoksu. Joo. Ei huono. Lemon soda. Hinta on kans 17 papia, eli se 43 senttiä. Ei tämä huonoa. Tämä on oikeastaan parempi entä mikä oli se Sveppeksen tuo mandariini Yuzu Soda. Tämä maistuu kyllä paremmin. Tälle voisi antaa pisteitä sen. Sille taisi antaa 3,8, niin annetaan tälle 3,9. Kyllä, se on se ansa. Tätä voisi ostaa myös uudestaan. Ihan hyvänä janojuomana menee kyllä. Mut jep, jatketaan taas toisella makutestillä taas. Se on moi.